niin, tervetuloa taas kaikille Summerin joulukalenterin pariin. Ja tänään meillä on tämmönen homma, että tossa on tollasia monimakurakeita. Eli siellä on niinku kaksi samanlaista raetta ja toinen niistä on hyvänmakuinen ja toinen on sitten jotain ihan karseeta. Ja tänään meillä on tässä Tume ja Meri, jotka sitten syö niitä karkkeja ja sitten katsotaan, että mikä maku sieltä tulee. Ja reaktioista voi sitten päätellä varmaan aika hyvin. Ja sitten tästä me pyöritetään aina tällaista. Joo, tässä tämmönen jo. Siitä niinku määräytyy sit se, että minkälainen karkki tuo pitää ottaa. Okei. Okay. Oh. Okei, se on varmaan toi. Se on se. Punainen. Okei. Okei. Eli nyt sieltä tulee joko haisevat sukat tai tuttifrutti. Okei, N, Y, T. Tuttifrutti. Mä oikein osaa sanoa. Niin? Kyllä tää sale on tuttifrutti. En mä tiedä, ihan hyvää kuitenkin. Tai molemmat on hyviä. Tai sä tykkäät haisevat sukesta. Niin, ei, mutta se maistuu, mä menin äsken yhden, mutta se maistuu hyvät. Oikeesti. Tää on ihan jees. Okay. Noniin. This Eli is exciting. Nyt tulee joko purkitettua koiran ruokaa. Nom! tai sitten tulee suklaavanukasta. Okei, okay, nyt. Ah. Oh my god. Suklaavanukasta. Oh suklaavanukasta. Koiran ruokaa. Nyt on haisee. Siis tää on oikeesti paha. Haisee tänne. Lopeta. Niin tää on oikeesti paha. Haisee ihan lopeta. Koiran ruoat oikeesti. Lopeta please. Nyt on niinku tosi tuhti. No, tää on varmaan teille tosi rankkaa. Hei, tämmönen pilkullinen. Joo, Shrek. Räkää. Räkää tai niin kuin päärynää. Räkää. Ei tää maistu oikealta täältä, siis ei se siis ainakin syönyt räkää tai. Mä en osaa, niin on tää ehkä päärynä. Mutta on parempi kuin toi koiranruoka. Maailmassa on kahdenlaisia ihmisiä ne, jotka on syönyt niiden omaa räkää ja valehtelijoita. Niin. Eli nyt tulee joko oksennusta tai persikkaa. No niin, oh miltä maistuu laatta? Otetaan tänään selvää. Okei. Okay. Niin, mennään, en nyt, en nyt. Tume oli merisairas. Persikkaa. Ei voi. No okei, okay, se on varmaan oksennus. No niin. Se tuntuu, että se sai persikan kanssa. Ne ei oikeesti, nää ihmiset, tiedätkö, kun katsoo näitä videoita, ihmiset ei oikeesti feikkaa, vaan tää maistuu ihan oksennukselta. Herran jumala. Mäkin haluan tuon kokemuksen, Mikä oli tää? Mäkin haluan kokemuksen. Okei, okay, pahimmat on oksennus ja koiranruoka. Ja toi. Ja toi. Silli vaikuttaa aika pieneltä. Joo, hei, mä haluan joku hyvän makuisen. Mut tässä on aina se riski, että mä otan sen pahan makuisen. Eiköhän tää ollut tässä hei.